Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on Carvanarin ja luonnonystävän valinta. Joo, nyt tullaan tämmöiseen kaupunkiin, kun mikä tää oli? Hyvä sanoa, kun ei muista. Mikä Touks, mikä se oli? Pieni kylä tai kaupunki. Mikä tää oli? Kiviä hakkaa. Ei, no se on noin. Junaristeyksen yli. Siellä on 3. On. Yli 7,5 tonnisella ei saa ajaa jotain. Aja liikenneympyrään Siinä menee ja kiva poistu joki. toisesta Joo. liittymästä. Toisesta liittymästä mennään tommoseen pienelle tielle. Jälleen kerran. Poistu toisesta liittymästä. Joo, pois. Siellä on kato ihan pieni. Tosi nättejä taloja oli tuolla. No. On se täälläkin. Ihan nättejä taloja. 180 metrin jälkeen käänny oikealle. Tää on oletettavasti yksisuuntainen katu. Se on hyvä. Oletettavasti kyllä. Ja onpa nättejä taloja, onpa nätti kyllä. Vanha kyllä. Teuks. Käännyt seuraavasta Teuks, oikealle. joo. Oli hieno toi itse keskusta, tossa oli tosi nätti. Sitten lähdetään. 80 metrin jälkeen Ota, mikä aja talo tossa? liikenneympyrään Joo. ja poistu ensimmäisestä liittymästä. Lähdetään vetää tonne mäkeen ylös. Camping. No niin, Oh yeah. ihan reteen mäkeen. Nyt on kans ihan reteen jyrkkä mäki, että nelosella mulla on power mode päällä ja otettiin tuohon 70, ehtii kiihdyttää, kun tässä on 70 nopeusrajoitus. Nyt mennään niinku käytännössä melkein lappulattiassa niin 60 nelosvaihteella. Nyt löystyy. Eli tää meni ihan niinku tonne alppimeininkiin. Olipa jyrkkä mäki tosiaan. Hyvä, että tajusin ottaa tuon ennakkoon vauhdin. Muuten oltaisiin ilkutettu vielä hitaammin. Tultiin taas moottoritielle. Aika yllättävää siis tällä alueella, missä nyt ollaan, niin tää on aika mäkistä seutua, että se yllätti mut kyllä. Ihan jotenkin kun on ajanut tuolla niinku vähän enemmän ehkä niinku, onko se nyt sit pohjoisemmasta tai sit sinne niinku länteenpäin enemmän, niin jotenkin tuntuu, että siellä on paljon tasaisempaa ollut. Ja täällä on huomattavasti kukkulaisempaa maastoa, aika nättiä maalaismaistoa. Vai mitä oot mieltä? Kyllä. On. Hienon näköistä. Hienon näköistä. Jees, kyllä. Tiet ei nyt ole ollut mitään häävejä, että nämä on aika lailla korjattu joka paikassa. Niin kuin tostakin tuonne oikeallekin kun katsoo, niin on tosi niinku jylhän näköistä. Tuollakin on kallio tuolla oikealla ja aika makeen näköistä seutuu. Meillä olisi matkaa vielä semmonen 270 kilsaa, että kyllä tässä saa vielä ajaa. Kas kummaa, Ranskan puolella niin onkin ihan tuliterää asfalttitietä sitten, että se vaihtui kuin seinää toi tien kunto heti Ranskan puolella ja
mikäs tässä on ajellessa ihan smoothia uutta asfalttitietä. Tuo äskeinen oli kyllä semmoista rynkytystä tuo Belgian puolella, että huhhuh. Ei mitään, tää on ihan kiva. Siinä on muuten kamera. Joo niin on. Maailman suuri villisika. Niin, se on tehty, se on siis semmonen taiteilija, tommonen mies on sen väkrännyt. Siinä on mennyt kai 11 vuotta. Okei. Onks täällä niinku alueella villisikoja sit vai minkä takia? En tiedä, mä luulen vaan, että tää on tuotu tuolta tää on tuotu pois tuolta Okei. jostain. Nonne, Tuossa tommonen. selitys. Tommonen paikka härveli sitten. Siis tää oli ihan vaan levähdyspaikka, pysähdyttiin tähän näin. Tonne Raimsiin on semmonen pikkasen toistakymmentä kilometriä ja sitten minne me ollaan menossa tonne Eperneen suuntaan yhdelle champagne tilalle, missä on myös matkailuajoneuvo majoitusta France Passion paikkaan, niin sinne on semmonen 40. Nyt tuleekin justiin kyltti Reims 10 kilsaa. Nyt ei mennä Reimsiin, mutta jos haluatte katsoa meidän reissua Reimsissa, niin ei muuta kuin Road Trip to Europe-sarjaa katsomaan, niin siellä on Reimsin jakso. Näette muun muassa, että miten meille kävi, kun lähdettiin kuvaamaan Reimsin katedraalia, mutta joo, se siitä. Se on toinen tarina. Mutta täällä mennään Ranskan maaseutua. Ollut aakeeta ja laakeeta, pientä kumpuilevaa maastoa tää on ollut ja nyt mä ajetaan tämmöstä A344, tiedätkö tää nyt on? Mitä me kurvataan, näetkö mä nyt oikein? Vai onko se seuraava tie? Ei, joo. E420. Joo ja E46, joo. Ja jos mä oon käsittänyt oikein, niin tää on niinku ilmanen moottoriliikennetie, että tää ei oo niinku maksullinen moottoritie. Että näitäkin täältä löytyy. Ei ole enää pitkä matka Eperneihin, mutta nyt oli ihan taas tämmönen sopiva jyrkkä alamäki. 7,5 tonnia enemmän, niin pitää ajaa 50. No me saadaan ajaa vähän reilummin 70, mutta siinäkin on kyllä pitelemistä, että pysyy vauhti 70, nimittäin joutuu aika paljon pumppaamaan. Mutta nyt kun katsoo ympärilleen, niin tässä kohtaa, vaikka meillä on kyllä tuulilasi karmeen likainen, mutta hyvät naiset ja herrat, täällä kasvaa niin sanotusti champagnea. Ai että joka puolella ympärillä olevat viinitarhat, niin niissä tulee lopulta sitten champagnea. Siinä on heti Lansonin. Näytti olevan joo. Onhan upean näköistä. Eli käytiin justiin tuossa Eperneissä ihan rajalla vaan kaupassa, Carrefourissa ja ostaa illan ruuat. Siellä ei voinut hirveästi kuvata, mutta vaan pikkasen tuosta champagnea hyllyä kuvasin, mutta muuten siellä ei oikein voinut. Kyllähän tää on semmoista touhua täällä, kun no hinnat on edullisemmat ja sitten valikoima, mutta nälissähän tommoseen kauppaan ei pitäisi mennä ollenkaan, kun haluaa ostaa kaiken sieltä. Ja tässä taitaa mennä nyt vähän poskelleen tää painon pudotushommakin kyllä vähän huolestuttaa sen verran kaikkea. Tuli vähän etanoita alkuruuaksi ostettua ja sitten tehdään kyllä ihan salattia ja vähän karitsan kyljystä siihen pääruoksi. Ihan pikkanen camembert ostettiin niin kuin sitten ihan, siinä on muuten Mööte Chandoni kellareita Näytti tai olevan joo. jotain, mitä niillä nyt siellä onkaan tuotantolaitosta. No joka tapauksessa niin et eihän täällä voi olla niinku syömättä noita herkkuja, mitä täällä on. Ja nytkin kun mennään, toivon mukaan päästään siis, siinä oli Joseph Perrieri. Niin
Päästään maistelemaan tänään champagnea, ehkä toivon mukaan. Mutta tarkoitus olisi, että jos sieltä sitten... Joo, siinä oli lisää perriärin. Sieltä sitten, jos vaikka tarttus joku champagnea etanoiden kaveriksi, en tiedä, katsotaan. Ja mikä hinta siinä on, että... Joo, Ja onhan... millä valuutalla, että onko korttimaksu meillä taas Niin, käteinen joo. niin kuin hyvin Joo, hallussa? no nyt yritettiin taas nostaa käteistä, niin ei toiminut automaattia. Meidän pitäisi mennä vielä täyttää ja tyhjentää vedetkin tossa, niin katsotaan nyt miten meidän oikein Jos käy. tällä kylällä on automaatti, niin sitten pysähdytään ja nostetaan rahaa. Joo, näin muuten tehdään. Mutta tässä on niinku tämmönen tilanne, että taitaa pikkukylää ja ollaan menossa No niin. vesipaikkaan, niin kyllä mahtuu, hyvin mahtuu. No, peilit oli kyllä aika lähellä, mutta kyllä siitä meni. Ja stoppia tähän ja sitten kotellaan. Route touristique du Champagne, eli ollaan nyt sitten Champagnen turistitiellä. No ne ihanat lamput tossa ylhäällä. Joo. Pikku teitä. Sopivasti tuli tämmönen levennyskohta. Tää on aina tämmöstä. Tää on aina tällaista, mutta Niin ei on. anta haita. Ei, kun siinä on se oma kuitenkin se jännityksessä ja momentti siinä. Niin, tosi näin. Näähän on kivoja. Idyllisiä pikkukyliä ja sitten aina toi oma fiiliksensä, että mahtuuko ja miten, kuka menee. Jep. Tääkin on ihan täynnä näitä samppanataloja tää kylä. Oo. Kyllä tää alue elää noista viinirypäleistä ja champagnesta. Back to summer days, oh, it feels like yesterday, when nothing could go wrong. You take me back to summer. Okei, Täällä on roskikset. täälläkin on vesi. Mutta en tiedä sit minkälainen vesi tässä on ja sitten tästähän saa kans heitolla omalla letkulla. Tarviiko vettä? Joo. Maistetaan tätä vettä. Oikein hyvää vettä. Siitä vaan sitten Sitten vaan. peli. Joo. Kuvailenkin ihan mitä sattuu. Niin. Niin siinä saattaa yleensä käydä. Yleensä painetta, kun meikö sä vaikka joo tässä Savamaassa? Saadaan vähän painetta siihen. Oliko sieltä heti niin kylmää, että voi painaa menemään? Kyllä. Ihan juotavaa tuli. Joo. Tapahtuu jotain. Vettä tulee sieltä ja vettä menee tonne. Ai jaa, pitääkö laittaa sulut kiinni, ettei vaan valuta tosta läpi. Olis ollut, mutta mä ajattelin, että on kivempi ottaa omalla letkulla kuin tai teidän letkulla tässä tapauksessa. Tässä on 48 tuntia saa olla ilmaisiksi matkaparkissa. Ja vedet, roskikset, vessa. Ei huono. Eihän me tähän olla jäämässä. Ei. Olemme menossa sinne. Jotkut toiset voi olla tässä. Niin, mutta toiset voi olla. Ja sit jos ei me mahuta sinne, missä, niin sit me tullaan tähän. No sit se voi olla, että me ollaan tässä. Niin. Katsotaan Ei nyt. tiedä. Mutta tarkoitus on mennä sinne France Passion paikkaan. Tässä näitä on näitä paikkoja ihan rivit. Joo, nyt me aletaan olla kohtuullisen lähellä paikkaa sinne. 350 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Joo, mä todella toivon, että se on nyt se reilumpi kääntymispaikka, kun
Mitä silloin aikanaan, kun oltiin Predoté, Perrier. Se on varmaan... Ei oo vielä tästä. Ei. No. Sielläkin oli kellarit ja... Katsotaan. No, siellä on rättisitikka. Aika ihana. Sitten tullaan stoppimerkille ja se on siitä sitten. Käännyt seuraavasta vasemmalle. No, hyvinhän tästä kääntyy, ei mitään ongelma. Sinne nyt rekatkin hakee viinejä, niin miten ei... No, muistatko vaan se yhden paikan minne mentiin, niin sieltä ei kyllä mikään rekat. Muista. Tässä on Tässä, onko se champagne-alet eteen, mutta mistä sinne ajetaan? Ei varmaan tosta ajeta. toi seuraava. No, mä luulen kanssa. Se on toi. Tää on tästä. No, nyt tulee traktori vähän leveällä. Aha, okei. Sitten täytyy... Onko se nyt sit... Ehkä nyt pitää mennä kysymään. Mielenkiintoista. Tuolla pystyy kyllä kääntämään, mutta... Ei oo kyllä kummaskaan paikassa ei näkynyt Franspassin kyltti. Se on erikoista. La Montela, Carri, Philippe, La Tete, Golden. Hyvä kysymys. Joo, eli tultiin tänne paikalle. Tultiin tänne tosiaan, mikäs tämän paikan nimi? Mä en edes nyt muista, mutta katsotaan. Eiköhän se kohta sitten selvinnyt. Champagne à latte. Okei. Latte. Latte, okei. Fine. Joo, meillä on ensimmäisenä niin tämmönen kuin Cuvée Extra Reserve, joka oli just saanut kultamitalleja, joten ei mikään turha champagne. Ja täältä nyt sitten maistellaan. Joo. And in Irish, Yeah. you say sloinche. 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 Okay. So Okei. Sloinche. Finger. No, other one. Yeah. Okay. Sloinche. Can you please take also for the... Yeah. Yes, Eli Thank you. and again. Sloinche. Siis, no sanomattakin erinomainen champagne, että todella hyvä, ei ole turhaa saanut mitaleja tää champagne ja tässä on tosiaan tommoista paahtoleipää ja pientä kiva hedelmä ja sitten kuitenkin semmonen, mistä mä tykkään paljon, että tulee semmonen niinku tietty hiivaisuus sieltä. Oikein hyvä. lie the fields of Athenry, where once we watched the small free birds fly. Our love was on the wing, we had dreams and songs to sing. It's so lonely round the fields of Athenry. Joo, sellainen juttu vielä. Tästä tuli muuten mieleen katsoa tässä, että he tarjoavat muuten France Passion jäsenille niin, tämän tastingin niin 3 erilaista champagnea, mitä voi valita tuosta heidän valikoimistaan, niin he tarjoavat ilmaiseksi. Aika hieno juttu. Chin chin. Erinomaisia champagneita. Ai että on hyviä.
Olipas erinomaiset champanjat ja todella kiva. Siis heillä on tosiaan French Passion paikka tässä. Tässä on muutamalle matkailuautolle paikat ja he tarjoaa 3 champanjan tastingin French Passion jäsenille. Ja no, me siitä sitten vielä pikkasen otettiin pari champagnea lisää maistiaisiksi. Näin. Ja nyt sitten muutama pullo tarttu tietenkin mukaan. 2 pannun taktiikalla. Tässä on karitsan kyljyksiä. Pikkasen heitetään. Oho, no lorahti vähän öljyä molempiin. Ei välttämättä olisi tarvinnut laittaa ollenkaan, mutta oliiviöljyhän on hyvää. Niin mennään sillä. Vähän pyöräyttää. Se muuten, mistä huomaa, että onko pannu riittävän kuuma, niin oliiviöljyhän lähtee juokseen tuolla pannulla. Ja nämä nyt just mahtuu nämä pannut. Nämä on ehkä vähän pienet. Musta pippuri, suolaa näihin kyljyksiin. Sitten aletaan heittelemään näitä. Grillissä nämä olisi ollut hyvät, mutta nyt me ei lähdetä. No, ei ole vielä ihan tarpeeksi. Oho, hop. Nyt lähtee hyvin menee tää homma. Odotetaan ihan sekunti. Ei ole vielä ihan riittävän lämmin toi pannu. Lasissa on tämmönen Gros Bourgeois, miten hän nyt sanottais, niin bordeauxlainen. Ja tää on niin sanottu ruoanlaitto viinilasi lasissa. Tämmönen jalaton Cabernet Sauvignon ja Merlot vetosille viineille, tai rypäle vetosille viineille. Hyvä lasi tää. Eikä ollut maksettu mainos. Ja katsotaan alkaako kuume. Nyt niinku huomaa, niin tää alkaa niinku rallattaa tuolla toi öljy mukavasti, niin aletaan heittelee sinne näitä karitsan kyljyksiä. Näin, noitten ideaan on saada suht vikkelää niin värit, ja nää saa todellakin olla niinku medium miinuksia. Tässä on muuten hauska, tässä on karitsan teeluu-pihvike, eli siinä on sisä- ja ulkofile sit samassa. Ja tänne pannulle sit sama laulu, ja jos joku ihmettelee, että onpas näitä nyt monta, niin meitä on tietty tässä nyt 4 syöjääkin, että ei ollut vaan mulle ja Sannalle. Ei. Noin, ja siitä lähtee. Noilla mennään. Pikkasen ehkä toi kohisee, kun toi on toi meidän liesituuleti. Täällä meillä on Sanna tehnyt valkosipuli öljy, ja sitten täällä on papuja, ja sitten meillä on pieni salaatti noiden kanssa, niin sillä me oikeastaan sitten mennään. Ja vähän patonkia tossa, ja ruoan kanssa niin meillä on tuossa karahvissa niin odottaa niin tämmönen Domainle, no tää on taas näitä mun lausuntoja, mutta Domain La Vignande des Clos, eli jotain sinne päin. Côte du Rhône Village, eli Côte du Rhône kylä, luokituksen viiniä vanhoista köynnöksistä tehty kottaraine, ja se on karahvissa. Maistoin sitä, niin vaikuttaa oikein toimivalta viiniltä näiden karitsojen kanssa. Katellaan sitä. Olis meillä muuten se jonkunlainen salaatti? Nyt voisi alkaa olemaan aika vähän kääntää täältä. Kyllä. Hyvältä näyttää kyljykset. Saaneet siinä jo kivasti vähän väriä.
Jees, sieltä ne tulee. Hieno homma. Katsotaan täältä puolelta. Toikohan kohta toi palohälytin? Ei se mitään soi. Okei. Okay. Noin. Tosta ne lähtee ja tosiaan kohta herkutellaan, mutta tää oli siis La Lete, tää Champagne-alue, tai tää Champagne-paikka. Aivan fantastinen paikka, tässä on kiva. Vähän sisääntulo on tiukkaa, että pitää pikkasen koukkaa. On siinä ihan leveät portit, mistä pääsee, mutta tommoset takorautaportit, mistä pääsee sisään ja sitten tänne tullaan niin kuin tänne vähän niin kuin takapihalle tämmöiseen mahtavan nurmikkopuutarhaan. Katsotaan huomenna videoa, sitten aamulla kuvaan sitä, mutta tosi kiva paikka, että ehdoton suositus, jos täällä päin pyörii. Jos haluatte maistaa siis erinomaisia champagneoita, muutama pullo tarttu mukaan, mutta siis älyttömän hyviä. Pyöräytetään täältä vähän, mä oon vähän huolissani, että no ei välttämättä ihan kaikki ollut, tai niin kuin, että on eri kohdassa. Mut joo, me aletaan nyt tossa herkuttelemaan niin näillä ja huomenna hei, me lähdetään Eperneihin, mennään sinne matkaparkkiin ja katsotaan mitä Epernee tarjoaa meille. Yes.